Täällä ja tervetuloa hunttaamaan trofeja pitkästä aikaa. Täällä on aika paljon näitä trofeja tässä NR16 ja siellä on jotkut on semmosia tosi kiinnostavia tehdä, jotkut tulee automaattisesti, jotkut on semmosia, että siis toihan on ihan mahdoton, että miten tota pystyy siis yksinkertaisesti niinku vetää tai mitään, mutta ne on nyt automaattisesti tullut jo 31% niinku ihan vaan pelaamalla. Niitä näkyy niissä joissain huuttivideoissa tai muissa videoissa, että niitä vaan tulee, sitä popsahtelee joka puolella niitä trofeja vaan silloin tällöin. Mutta täällä on silti suurin osa semmosia trofeja, mitä ei saa kuin vaan pelaamalla tiettyjä pelimuotoja, mitä mä en normaalisti pelaa. Ja tässä ensimmäisessä trofihuntissa, ja näitä episodeja tulee en tiedä kuin paljon, en tiedä missä määrin, niin paljon kuin mä jaksan, siis jaksan tehdä. Kyse on siitä, että mikä on motivaatio näiden videoiden teon suhteen, mikä on motivaatio hoitaa näitä trofeja himaan täältä. Tässä ensimmäisessä aloitetaan kunnianosoitus. Katso Rangersin kotikunnianosoitus, kun käyttäjä on voittanut kotijoukkueen missä tahansa tilassa. Mä ajattelin yhdistää nää, että mä menen versukseen pelaa Rangersilla. Sen lisäksi täällä on tämmönenkin ihan ylimaallinen tämmönen yksinkertainen pelijuttu. Tee ylivoimamaali Sharksin riveissä kotiottelussa missä tahansa tilassa. Joten mennään tänne versuksen tilaan ja otetaan Rangers saman tien. Mä en oo täällä paljon pelannut, täältä näkyy, että tää rekordi on 0-0 ja 0. Loistavaa. Joten sieltä se kaivo vastustajan ja mun pitää ottaa Rangers. Pitäis muistaa, että tässä ei oo mitään järkeä, ellei me voita oikeesti tätä matsia. Tää on jotain ihan hurlum hei peli ihan varmasti, tää koko matsi. Menee sinne kulmaukseen. No käytiin sydet on väärät, se on täällä versuksessa aina semmonen juttu, että... Wow! Se on siellä! Mä en muuten tiedä, että tuleeks tästä trofi, jos tää äijä niinku esim. Kuittaa kesken kaiken. Siis se on vähän niinku silleen niinku ihan feili. Koska mä tiedän, että ne olisi voinut tän Rangersin trofi vetää vaikka jossain offlineista tai jotain, mutta mä menin tänne. Tää on tää versuksen ykköstason pelaaminen, kun sieltä tulee lämäri syöttö maalee. Höys biisti! Mä en muista milloin mä oon pelannut näin laiskaa peli onlineissa. No lähtee. Okei, koitetaan jos tulis seuraava, joka ei raiskuittaissas. Hetkinen, miksi mä teen turhaa työtä tässä? Miksi mä en saanut tätä? Oh my fucking god, siis tästä tulee niinku ihan mahdotonta, että pitää niinku mennä versukseen ja sitten silleen, että vastustaja ei raiskuittais. Mahdotonta. No niin, nyt sitten otetaas. Ei järjys. Jee. Yeah. Come on! Oi oi oi, melkein meni syötötkin jopa perille ja sitten joku lämäri ihan ohi. Have a fug. Who's that Rasmussen guy? Ai että, mikä paska maali, päivän paras, päivän hienoin, päivän legitein. Mä koitan vaan sitoa ja sit toi menee jo keskenään saavutuksessa, kukaan ei tuu päälle, kaikki on vaan ihan sekaisin. Ai kato, melkein meni mullukin, mutta ei kun sieltä tuli. Paavo. No niin, sieltä muure läpi. Paskaveivi. Voisit joskus yrittää. Toi on niin ihan helppoa puolustus tommonen. Semmonen, et muuri läpi. Mä koitan vaan vetää jotain kökköä tai... Miksikään kaikki pelaa paskakiekkoa täällä? Huikka. Omena vissu on hyvää. Ei ollut kuviot. Vitsi, mun pää toimii yhtä nopeasti kuin VR-rautatie. Mä en saanut sua kiinni. Sä koitti syöttää sen maalin, tää on niin possi tää äijä.
Kato, oliks se joku välissä? Onpa varmaan uusi tunne. Tässä EA Sportsin NHL 16 jääkiekkosimulaattorissa. Mulla on semmonen fiilis, että nää nyt ei sentään kuittaile. Tai sitten ne kuittailee. Kuittailee toisilleen. Hei, Jerry. Paskamaali! Vähän toi näytti hauskalta. Ne vaan koitti puolustaa ihan crazy, ja sit mä vaan tuusin, että kun semmonen kunnon libero ja vedän sen Nash vaan ihan mitä mä haluan. Taas samanlainen juttu. No nyt ne lähtee. Taas. Vitsi miten mahtavaa. Mut mun on tässä koko päivä aikaa. No ei oikeesti oo, mut siis. Tää jätkä lähtee, se ei oo tosissaan oikeesti. No kyllä mun täytyy sanoa, että on tän käyttäjänimessä nyt 05, et siltä pohjalta. Oi oi, sit tää on lentokentällä vielä tää matsi silleen, et... Vitsi tää on kivaa muuten pelata tämmösen lentokentällä. Sit täällä on niin paljon tilaa tehdä kaiken näköistä. Katsokaa mitä jyräsin ton Jacobsin tuot silleen, se maali lähti pois paikoilta. Varsinkaan toi Sten Juutto hyvää aloituksia, sillä on 81 aloitukset. Ei se voittanut kuitenkaan. Mulla on hauskaa. Sitä on joku Malmöä vastaan. Rangers. Siis mä en niinku oikeesti edes siis mitä... Tässä mun pitäis niinku lähteä tekemään tämmöses pelissä. Katsokaa miten toi Kreider vaan polkee ton Himmelfartin läpi silleen, että joo. Jee! Yeah! Peltsi! Jee, mä tuon maan tappiolle ekan erän jälkeen! Jee! Onks mä oikeesti tekemäs tästä jotain videoa siis? Hää? Se pääsee läpi se, että oi snipe! Snippeti, snöpeti! Plöpeti! Se on kuin Derek Mitch! Joo joo, jengi paras! Ei Real? Juu, legit. Mä voin vaan vetää tätä koko pelin tästä. Tai sitten tähän maaliin, no ihan sama. Miten vaan. Tai joku 05 ruotsalainen. Se ei oo hyvä yhdistelmää. Katsotaan mitä tää tekee, mä tuun polkeen. Tää jättää, mä otan hyökkä, mä otan jäähy, mä otan jäähy. Tää peli on niin hidasta. Mee sektori, tee maali, tee maali. Pääsee mä heittäydyn, wow, oi oi. Paskaa peliä, tee maali. Sitten mä tuun päälle. Paskamaali! Woohoo! Ja lähteeks tää? Ei voi, voi jumalauta. Tää on oikeesti surullista. Mä niinku vaan oon täällä ja jotain. Ei tuot löydy vastustajia. Mun rekordi 3-0-0. Se meinaa sitä, että se trofi jotenkin lagas, sitä ei tullu sinne. Niin siinä tapauksessa nyt tehdään sille, että mä menen tänne. Sitten mä otan tästä tämmösen, nyt hei mä otan mun legendajengit mieluummin. Koska mä en jaksa tota versusta, kun siellä on vaan jotain joulunuubeja. Kato tuossa toi Leech heti tossa kärjessä sille on se ihan paussi kyllä. Ja nyt kun tää on super tähdeli, mun pitää oikeesti pelatakin okei. On se nyt liikaa herkkuja silleen, että mä kuulostan ku
semmoset, joka on vetänyt ties mitään. Niin nyt kun pääsee pelaa konetta vastaan, niin tää on yhtäkkiä paljon helpompaa. Kato nyt mitä tää yrittää heti tää alku. Mikä täs on? Paskamaali koneelle! Ei se ikinä loppu, se tulee sieltä aina ja ikuisesti silleen, että yeah. Mitä lisää paskamaali koneelle oikeesti? Niero, sä oot paskaa. Leeds syöttää! Wow! Roge! How the fog? Nyt tää kone yrittää vetää kunnon libero-moodia, mä vaan tuun täältä. Mitä? Ei mene, kun mä blokkaan. Mitä? Tää kone on ihan cheesy. Siis... no. Mitä mä oon tehnyt tässä? Mä oon nahottanut tonnen! Mä oon nahottanut tonnen ja mä en oo saanut mitään aikaiseksi. Siis näin se ei tule. No niin, nyt aloittaa tää video uudestaan sille. Olipa kerran. New York Rangers ja Trophy Huntti. Ja siellä kävi sitten niin. No niin, muistatteko sitten kun joku kysyi Edisonilta, että miten epäonnistuit 2000 kertaa ennen kuin sä keksit hehkulampun, niin sit se vastasi, että hän ei epäonnistunut. Hän vain sattui keksimään 2000 eri tapaa sille, että miten hehkulampu ei valmisteta. Ja näin se tehdään tänä päivänä, että pistetään tulokas siihen. Kattokaa miten hitaasti noi liikkuu tuot. Joo. Wow, juhuu! Vitsi, tää on mahtavaa! Kaikki menee! Mä tain jättää tää ohjaimen tähän ja mä menen tekemään jotain muuta. Tää on varmaan elämäni tylsin peli. Ikinä. Tää on sitä trofihunttaamista. Niille, jotka haluavat kenties suorittaa niitä, mutta sitten kun koittaa niinku kunnolla tehdä sitä juttuja, sit niistä ei onnistu niinku minä. Mä tahkoon tunnin silleen, että mä niinku feilaan koko ajan siinä. Ihan vaan silleen, että vastustajat lähtee tai sitten EA:n trofisuoritusjuttu ei toimi. Pitää pistää PS:n uudestaan käyntiin. Tai sit kun mä menen koittaa sitä offline supertähdellä, niin mä jostain syystä häviinkin sen. Se on aika järkyttävää. Okei, 7,5 sekuntia jäljellä. Mä lähden Stepanin läpi, näin. Sitten mä kiirrytän koko kentän läpi. Ja mä jotenkin pääsin jopa tekemään maalin, silleen mä pääsin. No niin, nyt ei saa painaa X:ää sitten niinku, mä luulen näin. No niin, siinä se näkyy. Se näkyy, mä näen sen. Voiton juhlinnan. Ja missä on trofi? Noin, sieltä se tuli. Loistavaa! Eihän siihen vaadittu ku vähän omistautumista. Hei, sit on San Josen juttu vuorossa. Onlineissa veen koittaa pelaa San Josella. Ja tehdä YV-maali. Joo, mä sain just tiedon myös siitä, että ne online-pelit pitää pelaa loppuun. Ihan varmasti, jotenka tästä tulee hirveetä, että jos joku... Mä siis en ihmettele yhtään, että miksi niin monet sit varmaan jostain syystä niinku quittaa rankedissa ja versuksessa, kun ei sillä ole mitään väliä, ei kai sit tuukkaan sit mitään, niin... Hyvä siitto mennä sanoa. Tää on se Tomstein 87, mikä tuli jo aikaisemmin vastaan. Eikä mulla ole väliä sille, että voitaks mä vai eiks mä voita, niin mä voin hyvin antaa täällä jonkun 5 maalin johdonkin tähän alkuun. Hehehe. Tasan minuutti pelattu ja se on 4-0.
No niin, aletaan pelaa 5-0. Hoi, lisää vielä. Hei, nyt tuli jäähy. No niin. Me. Ei. Ei oo totta, se meni se jäähy siinä. No niin. Nyt tuli jäähy. No niin, nyt. Nyt kyllä. Pakko tehdä maali. Vapauta mut tästä tuskasta. Nauhoitus on 1,5 tuntia pitkä. Ei se voi olla niin vaikeeta. Miks mä menin onlinein niinku koittaa tätä? Niin syy on se, että kun mun mielestä niinku koneet, niin ne mun mielestä ota niinku mitään jäähyjä. No niin, nyt hei, nyt. Siis mä. Nyt! Jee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 
Wow. Ei se voi olla näin vaikeeta siis. Ei jumakautta. I'm done. I'm so done. Kahden tusin. Kaks tuntia saada kaks tommosta helppoa bronssitrofia jostain. Mä oon niin huonoa.